Sisään vaan. Sisään vaan. Sisään sinä. Tai et sinä. Niin. Siit Nick. Sisään. Etene. Mä suojan, Riku. Oot. Omat on suojan. Anna suojaa tosta. Tuo mettäs liikkuu oikein. Stefani menossa? Joo. Kakkosesta tulee tulta. Hyvä. Hyvä. Ei vittu. Laaseri sun vieri. Haro. Laaseri sun vieri. Nekin heittää savua. No toi on hyvä. Kiitos! Jes se oli. Pitäisikö puskea sisään? Pitäisikö mun kokeilla sisäpihon kautta? Yks pois! Thank you.
Ryhmä jostain, mitä tehdään? Mitä tehdään? Vittu on semmoinen. En tiedä mistä tuli. Tuolla. Taktinen lento. Täällä pitää katsoa vaihepäin. Joo. Tässä on tämä pölypilvi, kato suojaksi. Tässä pitää silmällä, että kun tulee, se tietää ne koukkaa kuitenkin. Mä katson tuossa kommentoja. Jotain. Kolme pois tosta. Näekö mä enempää? En mä näe sinne välikattavuudelle. Ampuu tuohon ovelle niin paljon, ettei pysty menemään. Vähän saa tää tyhjä toi vitun päin. Eikö mulla sen tikkaa, niin se on ei täällä kyllä tarkasti on muuta, mutta... Kävi kurkkiin, niin mä en tiedä, kuulis sen taas tästä. En mä näe ainakaan. Pulli.
maksimilta. Eikä tää saa piettyä, jos sisäpiha pysyy. No no, me lähtee kaikki kertaan. No niin. Oliko se yllätys? Suomen pitää kaikki kertaa kuntoilta. Siis mitä toi on niin saatana tyhjä toi metsä? Et oo tosissaan loppuks muakkut. Vesa tilanne. Tää on pidetty luultavastikin. Akku vaan alkaa piiputtaa mulle. Mikä oli? Mikä helvetti? Saatteko se pidetty sen mettän? Vittu osuma. Ampuks se tänne? Joo, yläkerta. Kakko, ei ikkunahuone. Se on näkynyt laateri. Onks se ikkunahuone? Onks se missä huone? Tuolla, rappus tällä. Yeah!
Omia! Sauna Suomea! Piu! Mä en tiedä, mutta se on ainakin ennätys tähän mennessä. Tos sisäpihalla. Hei, Dragunov, onks toi jousi? Tuu mukaan tos sisäpihalle pahtii sitä. Pusketaan sielt läpi. Tänne pitäis päästä. No se vetää noin yli. Päästä senkaan tonne toiseen. Vittu, tos on kivan kuulla ääni. Vaikka onkin jousi. Mitä kehoa se on? Hakua ammutaan aina silloin tällä. Missäpä? Ei tuossa rappusten toisella puolella alakerrassa tästä iso kulma. Eikä siinä näkyy joku. Just huomasi äsken vari. Tuo yläkerta, just sinne meni omia. Okei, okay, ikkunahuone. Eli rappusten se puoli on vielä vihollista. Nyt täällä on omaa enemmän kuin se. Siellä on enemmän. Omat! Ikkunahuoneessa omia, saunassa omia. Se ei koko yläkerta ole. Tuolla ne kuulostaa. Etene,
Et. Omia, ne on omia, omia. Hyökkääjä. Sori. Eihän sen kieli haittaa, mutta tällä kaudessa tällä porukka lähtee kotiin, ei ole ketä vastaan pelata. Että ensi kertaan. Onko kommentteja? Olis voinut sataa vähemmän, olis voinut pitää pelejä vielä täällä nyt täällä. Aivan täydellinen päivä, keli on erittäin hyvä. Tai oli pikkusade. Tää on tää perus, tän kesän sää. Mr. Sampo doesn't approve this. Fuck you! Moi. Yes, yes. Äidille terveisiä. Tähän välillä sanoo, että mä oon märkä. Ollaanko mä märkä? Ei kai! Eihän täällä ole kuin vähän vettä. Mennäänkö uimaan? No eikö me uida jo? Tää on suihku. Eiku niin? No mennään vaan. Mitä tehdään? Jees, ensi kertaa.